Ravinteiden ja maa-aineksen huuhtoutumista pelloilta vesistöihin voidaan vähentää monin tavoin. Samalla pystytään vähentämään lannoitteiden käyttöä, mikä säästää rahaa. Pitämällä maa kasvipeitteisenä pystytään myös ehkäisemään eroosiota. Moi, kuka sä oot ja mitä sä teet? Mun nimeni on Tapio Penttilä ja mä oon luomuviljelijä Koskelta. No, millainen maatila sulla sit niinku on? No, meillä on viljelyksessä semmoinen 120 hehtaaria. Meidän maatila on luomukasviviljelytila. Miten sit niinku maatalous vaikuttaa niinku vesiin ja sit siellä asuviin niinku eliöihin? Maatalous ja kaikki maankäyttö vaikuttaa vesi- ja eliöihin. Et perkaukset ja maanmuokkaukset vaikuttaa virtaamiin. Eli siihen, että miten ne virtaamat jaksottuu vuoden aikana ja samoin kiintoaines ja muu vaikuttaa sekä veteen että noihin pohjiin. Et esimerkiksi tässä kun ollaan Paimiojoen äärellä, niin hyvin näkee, että toi vesi on melko tuommoista savisameeta, eli siihen on irronnut savihiukkasia. Ja se on osittain varmasti tällä seudulla luontaista, mutta kaikki maankäyttö tietysti voimistaa väriä. Tulviiko joku sit niinku joskus niinku vaikka keväisin näillä pelloilla ja voiko siellä niinku jotenkin sit vaikuttaa ja ehkäistä sitä? Meillä on tosi paljon peltoa vesistön äärellä, joko joen tai semmoisen suuremman puron äärellä. Melkein joka vuosi vesi nousee tuosta joesta tänne lohkolle ja sen takia se on yksi syy, minkä takia tämä on suojavyöhykkeenä. Et silloin yritetään valita ne sellaiset lohkot, jotka on herkimpiä ja käyttää niitä sitten tämmöisiin vesien suojelutoimiin. Mitä sitten niinku nämä vesien suojelutoimenpiteet sitten on? Että meillä on näitä suojavyöhykkeitä, sitten on muunlaisia nurmia. Itse tietysti luomu on sellainen. Yritetään käyttää mahdollisimman tehokkaasti niitä ravinteita. Sitten käytetään näitä luonnollisia tapoja, luonnollista typen sidontaa, eli yritetään kasveilla sitoa typpeä tai pumpata ravinteita maasta, jotta voidaan käyttää vähemmän lannoitteita. Meillä käytetään lisälannoitukseen siellä liätelantaa, jonka urakoitsija levittää. Ja sillä on semmoinen tekniikka käytössä, että se sijoitetaan tuonne maahan, eli sitä ei levitetä niin kuin ilman kautta, jolla pyritään vähentämään sitä, ettei tule niitä päästöjä. Kaikille syys-1-vuotisille tai 1-vuotisille kasveille niin me kylvetään tällä hetkellä jonkunnäköinen kerääjäkasvi sinne juureen. Pyritään tietysti muokkaamaan mahdollisimman vähän, mutta luomussa kuitenkin täytyy aina olla mukana sitä mekaanista muokkausta, kun se on tärkeä rikkakasvien torjuntakeino. Siinä haetaan koko aika sitä tasapainoa, että kuinka paljon muokataan. No, millaisia nämä kerääjäkasvit niin esimerkiksi on? No, meillä käytetään pääasiassa Italian raiheinää ja Persian tai Marokon apilaa. Vähän riippuen siitä kasvivalinnasta, että palkoviljoille voidaan laittaa pelkkää sitä Italian raiheinää ja sitten taas viljoille laitetaan mielellään sinne mukaan tämmöistä apilaa, jolla saadaan sitä typeen sidontaa sinne mukaan. Mitä sun tilalla on sitten tehty tämmöisen maankasvukunnan niin kuin hyväksi? Tietysti luomussa itsessään tulee viljelykierto ja muut asiat, eli meillä on tosi laaja kattaus niitä kasveja ja pyritään pitämään tämmöisiä monivuotisia, ne on usein nurmia tai muita kasveja. Totta kai yritetään välttää aina turhaa maamuokkausta ja sitten se, että pyritään välttämään, että sinne ei koskaan mennä liian märkänä. No, mitä hyötyä näistä vesiensuojelutoimenpiteistä on niin tuolla vesistölle? Kun pidetään sitä maata kasvipeitteisenä, niin se vähentää sitä eroosioa. Sitä kautta se vähentää veden niin kuin samentumista ja samoin niin se auttaa siihen, että nuo pohjat sinne ei kerry sitä maa-aineesta. Ja tällä seudulla usein fosfori, joka on sitten taas merellä aika hankala ravinne ja aiheuttaa leväkukintoja, niin se on usein sitoutuneena maapartikkeleihin, jolloin samalla kun me saadaan vähennettyä sitä eroosioa, niin saadaan vähennettyä myös aika tehokkaasti niiden ravintoiden kulkeutumista tuonne veteen. Mitä eroosio sitten tarkoittaa? No, eroosio tarkoittaa sitä, että tuuli tai vesi tai muu niin syö maanpintaa ja vie periaatteessa mukanaan sitä maata. Esimerkiksi tässä tapauksessa niin usein tuonne vesistöihin. Ja sitä pystytään välttämään sillä, että maan pinta olisi koko aika kasvipeitteinen ja muokattaisiin tavallaan mahdollisimman vähän. Ja ne kaikkein eroosioherkimmät paikat, eli jokirannat tai sellaiset paikat, jotka viettää jyrkästi vesistöön,
niin kohdennettaisiin niitä toimenpiteitä nimenomaan niille alueille. Nämäkin on tosi vanhoja kulttuuriseutuja, että tämä pelto on ollut vanhojen karttojen mukaan peltoa jo 1700-luvulla. Kun asioita on tehty pitkän aikaa tiettyyn suuntaan, niin tietysti silloin ne muutokset toiseen suuntaankin tapahtuu pikkasen hitaammin. Mutta se tietysti on tärkeä asia, että mennään oikeaan suuntaan.